Estonia. Silja Europa, Estonia. Estonia, this is Silja Europe replying on channel 16. Silja Europa. Estonia, this is Silja Europe on channel 16. Silja Europa, Viking, Estonia. Estonia, Estonia. Mayday, Mayday. Silja Europa, Estonia. Estonia, Silja Europa, are you calling Mayday? Estonia, what's going on? Can you reply? This is Estonia. Kuka se on siellä? Silja Europa, Estonia. Yes, Estonia, this is Silja Europe. Hyvää huomenta, puhutko sä suomea? Joo, puhun suomea. Joo, meillä on nyt tässä ongelma. On paha kallistuma oikealle puolelle. Uskon, että oli 30 astetta. Voisitko sä tulla apuun ja pyytää myös Viking Linein apun? Joo, Viking Line on tässä perässä ja meni varmaan tietoon. Ja voitko antaa sun position? Siis meillä meillä on blackout ja emme saa nyt... Mä en osaa sanoa sitä Okei, selvä. Ryhdytään toimiin. Silja Europa, Mariella. Jo, Europa, Mariella här var Europa, 16. Ja, hördu, fick du klart för dig deras position? Är det de som är här till babord om oss? Och, nej, jag fick ingen position av dem, men de måste nog vara här i närheten. De har 20-30 graders styrbordsslagsida och blackout. Ja, jag tror att de som är på våran babordsida här ungefär en 45 grader kanske. Okej, joo. Jag purrar käppan just. Silja Europa, Estonia. No, Estonia, Silja Europa. Oletteko tulossa apuun? Joo, kyllä. Voitteko sanoa ihan, onko teillä mitään paikkaa tarkkaan? Mä en osaa sanoa, koska meillä on blackout tässä. Joo, te näette meidät kyllä vai? Kuulen kyllä, joo. Okei, me ruvetaan selvittämään teidän paikkaa nyt tässä pieni hetki. Joo, selvä, että me tullaan apuun totta kai, mutta meidän täytyy nyt määritellä teidän paikkaa. Helsinki Radio, kanal 16. Helsinki. Mariella, Silja Europa. Jo, här var Mariella. Jo, har du fått någon synkontakt till Estonia alltså? Nej. Måste börja försöka hitta den någonstans. Det var lite svårt att säga då när det inte har någon position. Silja Europa, Estonia. Jo, Estonia ja Silja Europa. Mä sanon sulle paikan nyt. Joo, anna tulla. 59 latituutia, pieni hetki. 22 astetta. Okei, 22 astetta. Selvä, lähdetään sinne. Elikkä siis 59 latituutia ja 22 minuuttia. 59, 22 minuuttia longituudissa. 21.40 idästä. 21.40 itäistä, okei. Todella pahalta näyttää se nyt tässä kyllä. Joo, ja pahalta näyttää, me ollaan tulossa, ja se oli 21.40. Tien päässä sä olet? 48, okei. Estonia, Europa, Mariella. Ja, Mariella här i Europa. Jo, hördu, vi borde ha ungefär 9 mil vi nu här till Estonia, så att vi har svängt redan på väg dit. Aha, okej, då vi kommer efter då. Silja Europa, Annette på 16. Ja, här är Silja Europa. Ja, hejsan, det var Annette här vid närheten av Finska Lejon och hörde nödtrafiken här. Nu är det vid närheten där någon ställe. Nej, hördu, jag har inte riktigt fått reda på ännu, men att vi tittar. Jag såg något ljus här mellan Bokskär och Finska Lejon när jag passerade just för en halvtimme sedan, men kanske det inte är det.